Nyt tässä niinku tiistai-aamu ja mä pääsin tekemään omia autoja. Voitais aloittaa Breviksen parissa tänään. Ja huomenna keskiviikko, huomenna pitäisi mun käyttöauto saapua tänne meidän talolle. Se on tovin ollut tuossa sataman puolella ja nyt se olisi niinku kuljetuspuolelta valmis tänne. Ja tsekataan sitten, että minkälainen peli se on, mikä sieltä tulee. Ei ole siis mikään ihme erikoinen, mutta ei niitä kauheasti vastaakaan täällä tuu. Tsekataan se tosta lähemmin ja katsotaan sitten, että minkälaisia muutoksia mä tuun siihen heti alkuun sitten tekemään. Käyttöautona sen auton olisi ajatus pysyy. Mut tänään Breviksen suhteen mä otan noin helmat tuolta takaa, tai niistä ei ole vielä teippejä poistettu. Mä aloitan niiden teippien poistolla. Ja mä katson vähän, että mitä tuolla kesken tuon auton suhteen. Jotain pieniä juttuja viilaa laittelen ja katon noita korin osia vähän, niitä pitäisi vääntää. Ja jos sais sen jossain vaiheessa nyt oikeesti silleen valmiiksi niputettu, että tän voisi työntää vaan maalarille hoidettavaksi. Ei muuta kuin hommia pari. Katotaas jonnekin. Jonnekin tänne taakse ne on jemmattu. Tai ei ookka. Eiku joo. Tonne taakse mä olin ne jemmannu. Oi. Ahtaimpaa paikkaa. Siitä ensimmäinen. Joo, eli siinä on nyt helmat ja niistä mä revin noit teipit veke. Tässä menee ihan ikuisuus tätä tahtia. Nyt tois niinku ekasta helmasta teipit pois ja tän voi laittaa sitten paikalleen ja sit vielä toinen vielä mistä ottaa pois ne. Nyt kun on helma paikallaan, niin pystyy hakemaan tuolta noita muotoja sitten viimeistelyä varten. Eli tossa kun on paikallaan, niin katsoo sen kiinnityksen tonne ja miten tosta tarvii vielä muokkailla. Hahmottuu paljon paremmin sitten. Tähän kun jää rako vielä väliin, että ei saa ihan lattiaan, lunkopalkki siellä makaa lattiassa, niin sitä ei tosta alaspäin enää tuu saamaan. Siinä on niinku maksimit nyt haettu. Vitsi mä ootan, että ois niinku oikeesti valmis ja ois täällä magee päästä tänne tien päälle ajelleen. Kyllä nyt mulla on etupuskuri tässä ja nyt mä teen tän suhteen sillä lailla, että mä laitoin ton etulipan pulttasin tonne kiinni. Tuolta alhaalta, et se ei näy oikeastaan. Täältä sivulta kans parista kohtaa. Ja täältä kiinnitin. Ja tän lipan mä teen sillä lailla, että mä teen sen kiinteeksi tähän puskuriin. Ja täältä reunasta haen tän kaiken niinku yhtenäiseksi muodoksi. Näyttää sit paljon paremmalta kans, kun et se olisi niinku näin. Hiomapaperilla noin reunat tosta hioin. Ja mä vedin muoviliiman nyt tohon väliin. Eli mulla on ruuvattu tosta keskeltä kiinni, että se pitää sen paikallaan. Ja vedin ton sauman nyt muoviliimalla ja katsotaan miten se sitten pitää sen käytännössä kiinni. Kun se on koko tuolta alueelta. Katsotaan tarviiks vielä vetää toiselta puolelta kans jotenkin. Et se on varmasti sit kunnolla kiinni. Se saa nytten kuivuu. Kello rupeaa kohtelemaan sen verran, että taas työhommien pari. Huomenna aamulla mä pääsen taas tekemään tänne 4 aikaa. Tää viikko on Inkalla iltavuoroa, niin mä pääsen aamulla tekemään. Koitan huomenna edistää tuota puskuria ja sais sen jollekin mallille. Sit pitää konehuoneen puolella katsoa ne kaikki ohjaalaitteen boksit, että ne kaikki sais sinne paikalle ja tehdä kiinnikkeet ja siellä sitä pyöräkoteloa on muutettu ja sitten ne alkuperäiset kiinnityspaikat ei oo siinä missä kuuluisi olla, niin joutuu itse tekemään ne. Sen saisi siistittyä sieltä ja mut jatketaan tosiaan huomenna aamulla sitten Breviksen parissa vielä ja sitten en tiedä missä vaiheessa päivää tulee sit se auto. Käyttöauto, niin tsekataan sitten se. Se on nyt niinku uusi päivä ja eilen mä liimasin ton lipan tohon puskuriin kiinni. Nyt se on kuivunut. Mä otan se tosta irti. Tossa on nyt sovitettuna vähän, että mitä se istuu. Sitten mä rupean sitä vähän hiomaan ja mä veikkaan, että tää aamu menee ton puskurin parissa. Sen vertaan siivosin eilen myös siis tästä vähän tavaraa ja näin edespäin. Niin sovit niin tossa alustavasti nää palat tohon ja todennäköisesti tulee toi takapuskuri ja toi lippa kans yhtenäiseksi. Katsotaan miten se saatais niinku järkevästi. Ja sit toi levikepala kans kiinni. Et sekin tulis käytännössä yhtenäisenä kappaleena sitten. Mutta katsotaan miten toi etupää tuolta onnistuu ja sit katsotaan että miten lähdetään tuolta takapäätä toteuttaa. Mut mä koitan nyt edetä sillä lailla, että mä menen tosta keulasta tonne taaksepäin. Eli saisi toi etupuskuri tosta tehtyä ja sitten katsoa noin lokarit läpi ja siitä menee sitten tuonne perän puolelle, niin pysyy jossain järjestyksessä sitten, että mitä on tehnyt tai mitä pitää tehdä. Ja tänään pitäisi tulla sitten se käyttöauton tänne, plus 7 muutakin autoa. Sieltä tulee se Chaseri, sieltä tulee Crowne ja katsotaan mitä sieltä tulee sitten, kun ne autot saapuu. Ja tsekataan sitten se mun Toyota kanssa.
ja Toyota sieltä tulee kyllä. Et sit on 4 Toyotaa taloudessa. Tää on kyllä ihan siis, tässä kun kovaakin taivuttaa, niin on kyllä kovaa kiinni. Tää on siis 2-komponentti muoviliima. Se on kyllä kovaa kiinni ja sit takapuolelta oli kans ajatus liimata se, niin tulee varmasti kunnolla. Ja tota mä lähden nyt hiomaan ja haen tota muotoa tosta yhtenäiseksi. Kello on nyt 8:10 ja niinku 4 tuntia on vierähtänyt ja mä oon vaan hionnut tätä puskuria. Ja tota, tuntuu, että jos sanoo niin oikeasti mitään melkein aikaiseksi, mutta aika on vaan mennyt niin nopea. Mä käytännössä nyt hioin tän koko puskurin maalipinnan tosta. Ja tossahan on toi kilven syvennys ollut, mikä on sitten täytetty joskus. Eli siinä on tehty semmonen muovilevy ja sitten kitattu umpeen. Sitten noin kulmapalat pitäisi viimeistellä, kaikki ylimääräiset reijät ja tuo tuolta toi halkeama. Toi pitäisi vielä fiksata. Kyllä tän parissa vielä aikaa tulee menemään. Mut siitä se rupee sit hahmottumaan ja saa nähdä kauan tänkaan menee nyt aikaa, mutta sai sen nyt hiottu ton pinnan aika lailla ja seuraavaksi niinku kittailemaan periaatteessa. Muistin, että mulla on 10 joku työterveyslääkäri homma, niin pitää mennä käymään siellä. Ja tota, en tiedä vielä monen aikaa niitä autoja tulee, toivottavasti ei tuu siinä aikoihin, kun mä oon siellä lääkäripuolella. Huomisaamu menee varmaan sitten ton käyttöauto parissa, pitää tsekkaa, että mitä siinä on sitten laitettavaa ja perushuollot ja sitten talvirenkaat pitää hommaa. Et sais sen tosta mahdollisimman pian sitten ajoon. Tsekataan ja mennään tilanteen mukaan. Mä rupeen nyt siivottaa paikkoja ja jatketaan tän parissa sitten taas jossain vaiheessa. Toivottavasti mahdollisimman pian. Kurkataas nyt tosiaan, sieltä tulee kuorma ja sieltä tulee nyt mun käyttöauto, mitä on tota ooteltu nyt hetken aikaa. Ja tota, katsotaan mitä tässä koko setis nyt on mukana. Legacy ylärivissä turbokoneella, imppua, se on tosiaan automaatti SGT, toi sininen tuolla, turbomanuaali chaseri, TRD-malli toi valkoinen tossa. Sitten on 200-koppanen hybridi Crowni, GVS 204, 3,5-litrainen hybridi. 184-koppanen Crowni, 3,5-litrainen bensakone. Täällä ylhäällä on sitten Toyota Mark 2 Gualis ja se on mun käyttöauto. Ja tota, vähän näyttää olevan siinä jälkeen kanssa, että joutuu tuonne koripuolelle viemään. Mut katsotaanko se auto tuossa alhaalla. Auto tuli tuossa just vähän ennen 4:00 ja tota, mä joudun 4:00 lähtemään, koska mä haen penkut päiväkodista Inkaan iltavuorossa. En ehtinyt sen ihmeemmin Markkiin nyt kattomaan. No niin, nyt se olisi niinku päivä vaihtunut ja mä oon nyt aamulla täällä tekemässä autoa ja tsekataan vähän mitä tuli. Siinä on toi 3,5-litran bensakoneella oleva. Tästä 184:sesta tehtiin eilen ihan saman tien varaus. Asiakas varasi sen eilen ja tulee tänään sitten kattomaan. Ja tota, tää hoidetaan sitten maaliin asti ja asiakkaalle. Tosi makee nahka sisustalla ja sitten on 3,5-litrainen hybridi Crowni. Tätäkin tulee tänään asiakas jo katsomaan. Tosi siisti kokonaisuus, alustaa vannetta ja musta nahka sisusta, kattoluukku ja siinä on kyllä päheilelu. Farkku Legacy löytyy putkistoa ja kattoluukku löytyy, mikä on kans harvinainen näissä ja tota, vaihdossa tuli meille toi tölkki Kube. Tässä on meillä sit turbomanuaali chaseri TRD-malli. Ja tästä on tullut ihan älyttömästi nyt kysyntää. Ja sitten tää oma Toyota Mark 2 Gualis. Tää on siis aika lailla pitkälti samanlainen malli kuin Camry, mutta Mark 2 halusi tehdä itselleen vielä semmosen luksusmallin. Tuli sitten tuolla Mark 2 nimellä. Tässä 2,2-litrainen bensakone ja tää on etuveto. Käyttöautoksi varmaan tosi passeripeli. Mä jotenkin ihastuin tähän ulkonäköön, kun mä satuin tän näkee ihan sattumoisin ruutukaupassa ja tässä on magee toi aerosarja, niin jotenkin se tuo siihen sitä lisää ulkonäköä. Siihen kun tulee vannetta alle ja auto laitetaan kenttään, tai no katsotaan miten matalalle laitetaan, niin kyllä mä uskon, että tästä tulee tosi mageen näköinen. Katto on siinä maalattu Japanin päästä ja musta nahka sisusta tosi hyvässä kunnossa. Kokeilin äsken istuu tosi pehmeän tuntunen toi penkki. Siis yllättävän pehmeä, mitä näihin muihin on vertaillut. Konttitila on sit reippaasti kans ja
nyt ei taas pidemmän aikaa ollut farkkuautoa, niin kivaa vaihtelua taas. Ja semmonen konehuoneen puolelta, siihen pitää tehdä huollot ja kaikki. Sen näköinen se on edestä. Muistuttaa varmasti montaa eri mallia. Tässä nyt oli huutokauppasheetissä maininta, että ovessa on U3-lomma. Ja U3 tarkoittaa, että U1 on siis semmoinen pieni, U2 on keski. Miten se nyt menee, mutta se oli U3, mutta siitä huolimatta huusin tän itselleni. Niin tossa näkyy sitten osumaa, mikä pitää sitten käyttää fiksattavana. Mutta se ei ole nyt heti akuutti, mutta jossain vaiheessa sitten käyttää maalarilla. Noitten huutokauppasiittien kanssa kannattaa tsekata aina läpi ennen kuin lähtee huutamaan, ostamaan autoa Japanin päästä. Että mitä merkintöjä siellä on. Että siellä on aika tarkkoja ja aika paljon merkintöjä ja näin. Mutta mitä muuta sanottavaa. Tuossa lipassa on halkeama. Ottanut varmaan samaa osumaa kuin toi takaovi ottanut. Ihan tehtävissä vielä on, jos haluaa niinku hyvän puskurin. Etulipassa oli kans snadin jälkiin. Tuolta löytyy jälkeä. Kyllä mä oon ihan tyytyväinen. Se vaatii myllyä ja sitä pitää niinku puunata. Auton parissa tuli tehty jo ensimmäisiä muutoksia. Me tsekataan ensi lauantaina, että mitä kaikkea tuunauksia siihen tuli tehtyä. Ja mitkä on semmoiset ensimmäiset asiat, mikä tulee mieleen, mitä auto vaatii. Mut katsotaan se viikon päästä. Kiitos kun katsoit tämänkin videon ja me palataan sitten ensi kerralla. Ja se on tältä erää. Morjes!